Ja tähän ensimmäiseen kohtaan, niin on tietysti aika selvä vastaus, että tämä finanssikriisi, joka 2007-2008 ryöpsähti valloilleen, niin on aika laajasti eri puolilla maailmaa lisännyt sitten mielenkiintoa. Marxin teoria ja erityisesti talousteoria kohtaan. Ja siitä voidaan myös tehdä tämmöinen päätelmä, että jossain määrin tämmöinen, mutta tässä Marx-kiinnostuksessa on tällaisia suhdanteita, jotka osittain näyttävät seuraavan taloudellisia suhdanteita. Mutta siihen on tietenkin perusteita nyt tässä Marxin kohdalla, koska tämä kriisiajatus, kriisien väistämättömyys, niin sitten toisaalta osuvasti kriisien endogeenisuus, niin sisältyy tähän Marxin teoriaan. Ja siinä mielessä poikkeaa melkein kaikista muista 1800-luvun teorioista ja talousteorioiden tutkimuksista, vaikka tiettyjä poikkeuksia jo silloinkin oli. No tästä esimerkkinä on muuten avaintomateriaalia, niin kun mä suorastaan vähän hätkäännyt, koska viime vuonna Frankfurtin kirjamessujen yhteydessä, niin Saksan kaupallisti Handelsblatt listasi 50 tärkeintä kaikkien aikojen talouskirjaa ja sitten laittoi sinne Marxin pääomaan ykkös sijalle tähän listaukseen. Voi jos tarjota, että tässä on vähän journalismia ja ehkä tilaakin, mutta näyttää kuitenkin siltä, että tämä oli suhteellisen vakavasti tehty juttu ja siinä jopa sitten suositeltiin oikein tutkimuksen tunnetun saksalaisen marxilaisen pääoman noudatus. Mutta tämä niin kuin, vain nyt esimerkkinä siitä, että tämä Marxin vaikutus on ulottu jonkun verran sitten myös näiden meidän marxilaisten piirien ulkopuolelle. Ja nyt jos puhutaan tästä kriisiteoriasta, niin nyt on sanottu rinnakkainen ilmiö se, että tämän keynesiläisen teorian suosio on kasvanut. Ja siihenkin Keynesin verrataan aikaisempaa useammin vuotta sitten. Mä ehkä tämmöisenä lisäpointtina tässä korostaisin sitä, että marxilaisuudella on sitten ollut valtavalla vähintäänkin välillistä vaikutusta tähän keynesiläisen koulutusta. Nimittäin kun se koulukunta syntyi silloin 30-40-luvulla, ehkä oltu vielä 50-luvulla, niin marxilaista vaikutusta suodattui sitten siihen koulukunnan teorioihin eri kautta, eri henkilöiden kautta. Täällä on mainittu John Robinson, joka oli kiinnostunut Marxin teoriasta, sitten Pierre Schrappa oli kiinnostunut Marxista. Sitten puolalainen Michał Kalevski oli taustaltaan marxilainen. Sitten Domar USA, joten mietitään, että keynesiläisen koulukunnan historia, me sitten voidaan ihan kokonaan sulkea pois Marxia ja myös niin, että tässä nykyisessä niin sanotussa jälkikeinsiläisessä keskustelussa on paljon sitten sekoittu marxilaisuutta keinsiläisessä. Nyt täällä Suomessa voi huomata, että kun on täällä jotain uusia nuoria tutkijoita, jotka ovat kiinnostuneet keinsistä, niin siitä, kun on sitten kommentoinut tätä finanssikriisiä, eurokriisiä ja muuta, niin ne argumentit on hyvin samanlaisia, mitä marxilaisessa piirretty tulee. Tai usein teoreettiset lähtökohdat on erilaisia. Ja siinä on selvästi tälläkin mahdollisuuksia tämmöisiä dialogia, jota pitää itse kannattaa. No vielä Marxin kriisiteoriasta hän voi sanoa, että se ei ollut kuitenkaan mikään tällainen yhtenäinen rakennelma, ikään kuin tiiliskivi, jota voitaisiin tutkia, vaan se, että Marxilla oli sitten eri teoksissa pääoman näissä eri osissa ja käsikirjoituksissa on vähän erilaisia versioita, mitä sitten on poikkeus aika laajaa keskustelua ja teoreettista väitöstä. No nyt sitten jos mennään tähän toiseen kysymykseen, että näin vastaväitteet, että miksi Marx ei olisi ajankohtaan, että Marx ei kuitenkaan kannattaisi kiinnittää huomiota, niin ehkä tavallisimpia vastaväitteitä sitten on kahden tyyppisiä, että ensinnäkin että Marxilla oli vääriä profetioita, hän epäonnistui ennusteissa tai profetioissa. Ja se on ehkä useimmiten vastaan tuleva vaihe. Ja sitten on toinen tämmöinen
enemmän teoreettinen väittämä, joka koskee budjetin, tämä Marxin työajoteoria, eli niin tänäänkin täällä esillä, että se, tästä Marxin suuresta, vähän suuresta teoreettisesta rakennelmasta on tämä arvoteoria esillä, että sanotaan, että se on niitä virheitä. Täällä Suomessakin tätä keskustelua on ollut, että esimerkiksi Jörn Wahlroos on tähän ottanut kantaa, niin tässä tapauksessa käy ilmi, tai professori Vesa Kauniainen, niin itse asiassa sitten vasemmalla, on jotakin vasemmista vaikuttajia, jotka tämä on tullut. Mä näitä kahta teemaa hieman kommentoin tässä lyhyesti. Mutta jos puhutaan noista profetioista, niin tietysti kysymys profetioista on aika lailla sellainen tulkintakysymys, että esittikö Marx todella profetioita? Ja jos sen esitti, niin onko ne sitä aina tulkittu, miten Marx on ymmärtänyt itse tai miten ne pitäisi nykyään ymmärtää? Tämä on myös niin, että Marxin tilille pannaan sellaisia profetioita tai väitteitä, jotka hänen seuraajansa ovat esittäneet, vaikka Karl Kautsky, jolla oli sitten enemmän tämmöinen deterministinen tai mekanistinen näkemys maailman historiassa. Nyt kaikki voisivat sanoa, että Marxilla nyt oli sitten pääomassa muissa kirjoituksissa tällaisia teesejä tai väitteitä, joita voisi kuvata profetioiksi. Mutta on tietysti vähän sitten myös dogmaattista, sanotaan, niin kun aina irrottaa ne yhteydestä ja sitten varsinkin haluaa näkemättä sitä teoreettista rakennelmaa, joka on sitten taustalla. Mä itse puhuisin mieluummin Marxin visioista, jos ajatellaan tämän nykyajan keskustelua. Ja olen tähän taulun tiivistänyt muutamia tämmöisiä teesejä, jotka tavallaan näitä Marxin visioita, jotka nyt poistuukin aika monessa kohtaa. Pääomassa ja osittain muissa kirjoituksissa. Tässä on jotakin sitaatteja, jotka on osittain pääomasta, osittain manifestista. Ja esimerkiksi tämä ensimmäinen kohta, jossa Marx korostaa tätä kapitalismin ominaista tuotantotavideita. Jatkuvaa uudistumista, teknologista kehitystä ja tieteen. Tieteen roolin yhdessä tätä ensimmäinen lausun tässä on manifestista. Tämä itse asiassa myös yhdessä alaviikossa palaa tähän pääomassa. Se palaa poistin pääomassa, niin tämä on mukaisesti. Tämä seuraava lause, että pääomassa jää sisäisenä viettinä ja alistuksena pyrkimyksenä, on kyllä tuotantovoima olla. Ja tämä on varmaan meille maailmassa hyvin ajankohtainen tai selvästi näkyvä visio, mutta edellä nyt edetään tämmöisessä tietotekniseen kuumauksen keskellä, joka tietysti sitten on hyvin tiedetään, tässä työn tuotantovoimaa on monilla aloilla, koko tai kuulaus tämmöinen yksille tiiteille. Maailmanmarkkinoiden muodostuminen, sitä voidaan vetää viivan globalisaatioon, mutta lähdetään sitä niin sanotusta kuristumisteoriasta, ne on puhuttiin välityksestä, että sanotaan polarisaatiosta, joka ei tarkoita sitä, että kaikki on tapahtunut jotain absoluuttista köyhdytymistä, vaan että tämmöinen kahden kohtion tavallaan rakennelma yhteiskunnallisuutta, jos sille ei ole vastavoimaa. Kun on tässä näitä avaimuvälineitä lisää, niin minulla on tässä Wall Street Journal. Tässä tämä viime kuussa jo. Tässä, täällä mainittiin Bangladesh. Täällä on ihan mielenkiintoista tietoa, että on Bangladesin ekspediteollisuuden tilanteesta on huolestunut tämän tuhoisan tulipalon jälkeen, niin nyt on listattu jopa sitten ne tehtävät. Siellä on 1500 ekspediteollista, joissa on 2 miljoonaa työntekijää. Liikevaihto tällä mukaan on 20 miljardia dollaria vuodessa. Mutta ei ole aivan yhden työntekijän tarkkuudella. Tilastoitunut sitten. Ja tässä, tätä voisi täydentää sellaisella tiedolla, että jossa päivä tässä oli uutisissa, että siellä tekstiilityöntekijän kuukausi palkkaa on 8 €. Siitä voisi laskea, kuinka monta prosenttia he saavat tästä 20 miljardin liikevaihdosta. Ehkä 10% tai jotain seuraa. Mutta täällä on lisätietoa. Täällä on nimittäin
tänä edelliseen. Se, täällä on aivan äskeinen juttu siitä, että siellä on ruvettu työoloja valvomaan, niin tuota, siinä auttaa siinä valvonnassa esimerkiksi näitä raportteja työajoista vääntää. Tässä on teolla otsikko, että siellä tehdään 100 000 työntekijä. Ja tässä on jotain kopioita väärinkymistä raportteja. Täällä on tästä nykymaailmassa tätä polarisaatiota, joka siinä mielessä koskettaa meitä aika läheisesti, että meillä kaikilla, tai hyvin monella luultavasti meillä on vaatteita täällä, ne on tuotettu Bangladesissa, vaikka me emme sitä tiedä. Ja vaikka Bangladesissa toimii. Ja kun tiedetään, että se toimii myös suomalaisella yhtiöllä, ainakin Stockmann maailmalla tässä yhtiöllä yhtenä sellaisena yhtiöllä, jolla vielä näiden suurten kansainvälisten muiden ketjujen rinnalla. Oikeastaan edellä viitattiin tähän hyötyajattelun, että voisi myös puhuttiin markkinoistumiseksi, kaupallistumiseksi, brändiajattelun viemiseksi, joka yhteyteen traditionaalisten elämänmuotojen häviäminen, kriisit ja niin edelleen. Sinänsä kun ajatellaan näitä visioita, niin minusta tuntuu oli hyvin tähän päivään sopivinta ja vaikka tietysti maailma on muuttunut 1800-luvun jälkeen. Ja, mutta ehkä vitsi on myös siinä, että me ei ole mitään irrallisia teeseen markkinataailmassa, vaan ehkä riittävästi mitään niitä lukemalla, niin voidaan sitten ymmärtää. Mä ajattelin sen verran isommaksi, että näkee noin lainaukset sinisellä. No mä luulen, että se on vähän vaikea näin. Paina escapea, sitten häviä tuolle tuolla, just. Ja tässä on paljon aikaa, mä hyppään tähän arvoteorian kysymykseen, että, joka sitten on, aina tulee olevan usein tuntunut sanottu suurin kompastuskivi, niin kuin markkinoiden muiden koulutuksien välillä. Ja selvästi huomaa, että siihen keskusteluun liittyy paljon väärinkäsityksiä. Esimerkiksi joskus se nähdään tämä työarvoteoria sellaisena, kun Marx sen esitti. Jotkaisena moraalisena oppina, jossa halutaan korostaa työn merkitystä. Tai että se olisi jopa niin kuin ohje siitä, että miten tavallaan pitäisi hinnoitella. Tai sitten se kehitetään muuten liian kirjaimellisesti, että hinnat suoraan perustuisivat työmääriä, joka tietoisesti mitattaisi tavallisesti hinnalla. No myös nämä puhtaasti väärinkäsityksiä, jos on lähdetty lukemaisia ja ottaa huomioon esimerkiksi sen, että mä erotin hinnan ja arvon käsitteet toisistaan teoreista. Arvo on enemmän tämmöinen teoreettinen käsite, ei puhtaasti empiirinen käsite, niin kuin toisin kuin klassisessa sisältöissä, hinnateoreissa. Tavallaan se arvo suoremmin ymmärrettiin empiirisen maailman käsitteisiin. Ja Marxilla oli tämä arvon muodon käsite, että hän korosti sitä, että arvot eivät ilmene suoraan, vaan ilmenevät aina vain rahan välityksellä. Ja sen vuoksi hän sitten suhtautui hyvin kielteisesti näihin työrahan teorioihin. Jos mä ajattelen, että sitten niin nämä väärinkäsitykset liittyvät osittain siihen, että ei ymmärrä tätä Marxin metodia, miten hän eteni sitten niin abstraktiivisesta määrityksestä konkreettisesti määrityksiin. Pääoman ensimmäisessä ja toisessa osassa Marx olettaa, että tavaroiden hinnat vastaavat niiden arvoon. Teoreettinen oletus siinä. Ja näitä työmääriä, niiden tuottamisen välttämättömiä työmääriä. Voi sanoa, että kyse on teoreettisesta mallista, jonka avulla voidaan selittää kategorioiden keskeisten kategorioiden, kuten hinnan, palkan ja voiton. Keskinäiset suhteet ja voiton syntyminen kapitalistisessa taloudessa. Ja sitten Marx etenee tästä konkreettisempiin käsitteisiin, niin hän kehittää tuotantohinnan käsitteen. Se syntyy voiton suuruuden tasoittuessa ja näin. Ja Marxin omassakin teoriassa nämä hinnat poikkeaa sellaista työarvoista.
ja näin sitten työrukkeuden etsiä ensisijaisesti teoreettinen väline kapitalistisen talouden ymmärtämiseen. Toisaalta voisi sanoa näin, niin kuin jälkeenpäin kyse on myös siitä, että kapitalistisessa taloudessa muodostuvia taloudellisia suhteita voidaan mitata työn avulla. Jolloin työ on tällaisena homogeenisena mittarina, substanssina, eli mittari, väline, jolla voidaan taloudessa muotoutuvia suhteita mitata ja arvoa. Ja tätä kautta voidaan tulla myös vielä tämmöistä empiiristä tarkastelua. Nyt ehkä aika loppuun, niin mä tämmöisenä loppuhuomautuksena, tai ehkä vielä tästä, kun täällä mainittiin Strasbourg ja tämän arvoteoreettinen keskustelu, niin johon Sixten Korkman viittasi, niin tämä on otettava huomioon, että tämä Strasbourg, tiedos Strasbourg, joka on tämä niin sanotun uusrikaanilaisen teorian isä, joka tapauksessa jyrkästi vastusti tätä valitsevaa subjektiivista arvoteoriaa, niin sanottua marginaalista teoriaa, jota minun aikana opetettiin yliopistossa luokkaisten aaltoistumisessa edelleen opetetaan. Että hänellä oli tässä suhteessa kuitenkin valitsevasta talousteoriasta täysin toisenlaista. Hän kehitti tämmöisen matemaattisen mallin, jonka voidaan sitten käsittää eräänlaista rinnakkaiseksi malliksi Marxin teoriaa tai Marxin teoriaa muunnelmaksi. Siitä on kulunut yli 50 vuotta ja valtava keskustelu on ollut tässä tämän uusrikaanilaisen teorian ja marxilaisen teorian suhteista ja kaikenlaista on vähän tietenkään tässä ollut siihen mennessä. Mutta ehkä lopuksi tämä on vielä ironinen huomautus, että vaikka siis moraalisessa talouskielessä tietysti nähdään, että työ ja pääoma on tietyllä tavalla sopusoluista keskenään rinnakkaisia harmonisia voimia, jotka yhdessä tuottavat taloudellisia tuloksia. Niin sitten tämmöisessä valitsevassa talouspoliittisessa keskustelussa työ on kuitenkin kaiken keskiössä. Ja kun tehdään tämmöisiä pitkän ajan talousennusteita, niin yleensä työn tuottavuus on se keskeinen käsite, jolla arvioidaan talouskasvua ja mahdollisuuksia rahoittaa erilaisia asioita. Ja kuitenkin työn tuottavuus on konkreettisesti ajatellut, se on vain tämän tavaran määrään sitä työaikaa, sitä työajan kääntiä. Eli se, että kun ilmaistaan, että tavaran valmistamisessa tarvittava työmäärä, niin se kääntiä on työn tuottavuus ja yksittäisessä tavaraa. Joten jo tätä kautta me hypätään aika lähelle tätä työarvoteollisuus keskustelua, koska voisi sanoa, että tämä vulgaarisuus on yhtä kaikki. Ja nyt esimerkiksi tässä kestävyysvajakeskustelussa ainakin populaarismuodossa on, että kaikki liittyy siitä, että me teemme lisää työtä. Meillä on tehtävä lisää työtä, jotta lääkkeet tämmöisiä rahoitusvajat ja kestävyysvajat poistettiin. Ja pääoma rooli katoaa tässä keskustelussa, ainakin tässä yleisessä keskustelussa. Sillä ei ole aina mitään roolia kestävyysvajat poistaa. Älä semmoista mitään. Täällä ehkä tämmöisenä ironisena luomakasta. Kiitoksia ja kiitos paljon Pertille ja otetaan nämä kolme puheenvuoroa tähän peräkkäin ja sen jälkeen keskustelussa.